Joo, täällä ollaan bussikaljalla Osakassa. Tää on aika hämärää touhua. Tää niinku Lahden museon puisto voittaa ihan menneen. Kattelee vaikka sitä kaupungin valoja ja polttelee tupakkaa juodaan kaljaalissa. Meillä on seuraakin täällä, mutta kukaan ei ole tulla tänne, eikä me uskalleta mennä sinne. Tää on Suomi vastaan Japani. Tässä näette, kukaan ei uskalla tehdä liikettä. Siitä tuli lisääkin porukkaa. No. Kyllä. Kampai. Kampai.